Moro! Niin kuin näkyy, me ollaan Newconissa. Seikkailu jatkuu eri maailmassa. Mennään. Jotenka mä pelasin tätä hiukan jo. Ja mä oon saanut niinku ihan perustavaroita täällä, että mulla on niinku hattua ja on ruokaa hiukan ja carjackia ja kaikki muuta. Ja sit mulla on saha ja flash lihalampu ja pysy ja kaikki mahdollinen. Ja vaihdetaan nyt vaikka pysy. Noniin, mennään vetämään zombeja turpaan. Come at me, motherfuckers. Missä kaikki on? Come at me, bitch. Boom. Juuri näin. Oho, siihen meni kaksi ammusta. Apua. Miks tää ampuu kaksi? Wow. Mulla on takanakin porukkaa vai? Come at me, bitches. Siinä on kiva rykeä. Sitten on vaan turpaan kaikkia bitchejä. Teippiä. Lihalamppu. Binoculars. Liima! Ei vittu liima. Pärisee niin vitusti taas. Ok. Okei. Mitäs täällä löytyy? Teippiä. Ei kiitos. Mulla näyttäis olevan aika hyvin, paitsi että mun pitää syödä. Nam nam nam. Nam nam nam. Ja sinne meni taas yksi ammus. Nam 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 nam. Kaikki on ihan hyvin. Me voitais nyt vetää. Meidän exercisea. Vähän ylemmäs, ettei meidän tarvi koko ajan venata, että toi vittu jaksaa juosta. Meillä on 11 ammusta, joten käytetään ne viisaasti. Elikkä me ollaan täällä Juukonin täällä kaupungissa. Onko täällä mitään muuta jännää paikkaa, mihin vois mennä? Katsotaas. Kiuone Lake, Ibex Valley. Ei oikeastaan, me voitais mennä tonne. Sinne tarvii auton tai jonkun muun kulkupelin. En sitten tiedä. Täällä ei oo mitään. Donitseja. Ainahan mulle donitsit maistuu. Missä teidän rinkulat on? Ei missään vai, haistakaa paska sitten. Ai niin juu. Voisin kattoo, että saaks tästä. Jes, me saatiin seteli. Tonnin seteli. Tonnin seteli ilme. En mä mitään kolikkeja halua. Jes, jes. Mitäs seuraavaksi? Puhelinkoppi. Hardware, täällä ei oo mitään. Voidaan mennä takaisin. Tää raidaaminen on nyt vähän paskaa, koska täällä ei oikeesti ole mitään. Voi jumalauta. Olisiko satamassa? Ei. Niin sielläkään zombi. Zombia päähän. Noi. Sieltä sai haravan, me ei tarvita sitä, koska meillä on saha ja saha on vitu OP. Voi vittu. Voitais katsoa noin mökit tuolta. Hei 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 kaveri. Veli. Liimaa, kiitos. Pääsee päristelemään. Vittu, mene sinäkin siitä, helvetti. Minä ja minun OP pysy tullaan täältä nytten. Saatana, bitches must be on their toes. Jes jes, mutta tälleensä. Mitä muuta? Onko täällä jotain? Täällä on vaan kyyttä. Kysi! Storage. Eikä tää teki ihan tyhjä vittu. Kuka ei storaa tänne mitään? Ikinä ei storata minnekään mitään, koska varmaan ihan järkevää. Ettei kukaan pääse vaan yllättämään. Näenkö mä oikein? Onks toi helikopteri? Hulihapteri! Miten tätä lennetään? Voi jumalauta, se on lukittu. Haistakaa paska. Kuka lukittee helikopteri tällaiseen paikkaan? Toikin on lukittu. Voi saatana! Ei tää nyt ole yhtään hyödyllistä. Apua! Mä jäädyn. Auttakaa! Zombi, halaa minua. Lämpenen sinulle. Ei kai nyt sentään. Mene vittu siitä. Noni. Kuole. OP sahavoimat. Pär. Kato. Hui. Ja sieltä heti kolti. Kiitos. Siitosta. Hyvä ystävä. Ystävä hyvä. Tule nyt vittu. Kuole. Noin. Vittu saatana.
Hohoi. Ja tosiaan. Jos mietitte, niin... seuraava jakso. Unturnet multiplayerista, niin se tulee olemaan viimeinen jakso tähän asti, koska siis... LHL nyt ei vaan satu olemaan... aikaa pelata. Silloin kaikkea muuta, niin... ja koulukin alkaa kohta, niin... seuraava jakso... Unturnet multiplayerista tulee olemaan toistaiseksi viimeinen. Sitten me aloitetaan... uudelta mapilta, koska... jos me aloitetaan uudellaan... niin me aloitetaan uudesta mapista, koska... me ei pelattu niin pitkään aikaan, niin se meidän edistys siellä meidän vanhassa kartassa, niin se hävisi. Siis me pelataan ihan niinku julkisilla servereillä ja muilla, niin se ei ole meidän oma. Koska me ei tiedetä kumpikaan miten tehdään serveri. Me pelataan ihan julkisilla. Mutta joo, mitäs muuta? Kreippimehua, ei omenamehua. Nam, kävis mullekin. Vittu mä haluan omenamehua nyt. Mä menen varmaan tän jälkeen kauppaan. Jes, ei oo mitään. Sakkinauli perkele ja liimaa. Liimaa aina kiva. Liima on kameri. Aha, lakki. Voinkohan mä ottaa niistä klothit mahdollisesti? Katsotaas. Ei täältä. Ton saa klothiks, ton saa klothiks, ton saa metal scrapiks. Joo. Leat her metal scrap. Makeshift armor, okei. Okay. En mä tarvi mitään armoria. Mä tarvien paidan! Mistä täältä saa paiteita? Kuule kaveri. Tiedätkö mitä? Tää on tuomion päivä. Tää on se tuomion päivä. Mä sanoin, että tänään on se tuomion päivä. Kuole! Noi. Apua! Mennään mustavalkoista. Mikä avuks? Liima! Liima, auta! Vie minut onnelliseen paikkaan! Ohohohohoja! Mitä helvettiä! Erittäin onnellisen! Lisää liimaa! Ui vittu, nyt ollaan niin onnellisessa maailmassa! Lisää liimaa! Ui vittu, nyt meni vittuilleen! Oh, hupsista! Meni vähän överi, tuli ohoja! Mut siis joo, mä en nyt tiedä mitä muutakaan pelata, kun siis Unturnet on se peruspeli, mitä mä yleensä pelaan. Enkä mä tiedä, kun kaikki pelit maksaa, niin ei niitä voi oikein pelata. Aha, en mä tarvi tota, vaan mä tarviin ton. Tomaatti! Noi. Nyt kaiken pitäis olla ok. Mun pitäis saada lääkkeitä jostain. Sipsejä löytyy, handcuffsit löytyy, jos tarvitaan. Handcuffsit, juu. Laitetaan tuo. Mitä? Ihan oikeesti. Korvaatko mun vestin? Ei nyt vittu, helvetti, haista paska. Ei nyt oikeesti, vittu jumalalta. Ohoi, täällä on joku practitioneri. Ehkä täällä löytyis lääkkeitä. Lääkkeitä, narkkari tarvitsee lääkkeitä. Antakaa lääkkeitä jumalalta! Lääkkeitä nyt ja vähän väkkiä. Vähän äkkiä lääkkeitä. Pystynkö mä... mä hukottaa, että pystymme situmaan zombin näillä. Hehehehe. Naapurin Jorma, tulet tänne. Pystynkö mä tekemään sulle näille jotain? En pysty. Jumalauta. Kuole, susta ei oo mitään hyötyä. Ottakee. En mä nyt hanki vittu office-päivitystä, haista paska. Jes, mä sain... Unturner. Mä sain achievementin. Mistä hyvästä? Hei, nyt, fanipojat. Ja hakatko mua? No, mä tiedän, että mä oon erittäin söpö ja muuta, mutta ei tarvi tulla noin lähelle. Vittu! Osun niihin! Vittu jumalauta! Mä en kuole tässä jaksossa. Siinä olisi lääkkeitä, mutta vittu! Anna ne lääkkeet. Jes lääkkeitä. Mä vedän nää lääkkeitä sitten jaksoista se, koska mulla tulee 10 minuutin raja. Elikkä joo, tää oli tämmönen jakso tällä kertaa. Osa 2 tulee joskus. Katsotaan, jos mä oon siihen menossa hengissä. Se oli tämmönen video tällä kertaa. Se on!